tykkään kävellä. Ei siis ole mahdollisuus mitään vaellusreissuja tehdä tällä hetkellä. Mutta sellaisia, että lähdetään kotoa aamulla ja kävellään 8 tuntia. Ihastellaan maisemia, pysähytään, hyvät eväät mukana ja sitten palataan kotiin. Sellaisista reissuista. Ja nyt on suunnitteilla Helsinkiin kaverin kanssa Lauttasaarea kiertämään ja muita saaria siellä. Semmoista 2-30 lenkkiä on suunniteltu. Ja koska mä oon kävellyt viime aikoina vaan koiran tai lasten kanssa tepastelulenkkejä, niin nyt mä lähden 10 lenkille kokeilemaan, että onks musta siihen vielä. Katsotaan. Ja mehän on siis tehty tämän saman kaverin kanssa ennenkin pitkiä lenkkejä. 2 vuotta sitten testattiin kävellä maratonmatka. Se meni ihan hyvin, ei mitään ongelmia. Oli hauskaa. Mut sit mulla tuli aika paha nivelrikko tuohon isovarpaaseen. Ja kaikki liikkuminen muuttui aika tuskaksi. Niin, nyt mulla on tänä keväänä leikattu toi varvas nivel pois ja pari rautanaulaa tilalle ja nyt taas mennään. Päivä oli ollut tosi tuulinen ja oli satanut vettä monta kertaa kaatamalla, mutta ilta oli todella kaunis. Ja kävely sujui hyvin. Yli 8 kilsan lenkki meni kevyesti ja askel rullasi kivasti. Ei muuta kuin pidempiä lenkkejä. Nyt ollaan lähdössä. Viime tinkaan meni kiire, mutta nyt koitetaan ehtiä siihen junaan, mihin oli ajettu. Matka alkaa tästä. Aloituspiste. Tähän palataan illalla. Kello on nyt 9:30 ja nyt lähdetään kävelemään. Buen camino. Nyt on kävelty tunnin verran ja päästy vasta reilu 4 kilsaa eteenpäin, että aikamoista pyörimistä ja tässä aluksi täytyy tietenkin hirveästi höpötellä. Juttua riittää kummallakin, niin hitaasti on edetty, mutta ehkä se tästä vauhti kiristyy. Hauskaa on. Nyt ollaan täällä Lauttasaareen menevällä sillalla. Vihdoin ensimmäinen määränpää tavoitettu. Siellä on Lauttasaari. Eka evästauko. Tätä on odotettu. Nyt ollaan täällä jossain Lauttasaaren maisemissa. Pidettiin pieni evästauko ja se tuli kyllä tarpeeseen. Vaikka ei nyt ole kovin pitkälle vielä edetty, niin pitää muistaa tankata. Kyllä on Suomen luonto kaunista. Aivan siis mielettömän ihana. Avomeri. Sopiva tuulenvireillä. Semmonen reilu 20 lämmintä. Ihan paras keli ulkoilla liikkuu. Tää Lauttasaaren kierros on merkitty tämmöisillä pinkeillä merkeillä. Näitä seuraamalla pysyy kartalla. Ja nyt me ollaan edetty
tuolta tänne. Aika hyvin. Hyvin on edetty reitillä. En oo kyllä kelloa kattonut. No siinä olisi metroasema, mistä voitais livistää sit himaa, jos ei kävely enää kiinnosta, mutta ehkä me jatketaan. On aika mukavat maisemat, niin vielä mennään. Nyt me poistutaan Lauttasaaresta. Siirrytään Kaskisaareen. On jotain 10 verran kävelty. Ehkä. En oo nyt kattonut, ei sillä ole väliä. Maisemat on hyviä ja vielä jalka kulkee. Kohta katsotaan joku uintipaikka. Tosi mukavaa. Livahettiin ton Kaskisaarelle aika vauhdilla. Tosi pieni saari, mutta mielettömän kauniita rakennuksia. Ja sitten me siirrytäänkin jo Lehtisaareen. Vauhti on kova. Hyvin on tankattu, ei olla ihan yhtä kuivia vielä kuin toi. Lehtisaaresta poistumisen jälkeen oli reitti hukassa hetken aikaa, mutta täältä löytyy pelastava merkki. Mennään ihan oikein. Yeah. No niin, sit me ollaan jotenkin taas samassa pisteessä, missä me ollaan oltu aikaisemmin. Tämmönen jännä déjà vu. Me on ilmeisesti nyt vaan kierretty toi Lehtisaari ympäri, vaikka piti poistua Lehtisaaresta. Mutta tämähän on tämmönen seikkailureissu, että nyt vaan niinku hörppy vettä ja uudestaan Lehtisaareen. Tai siis Lehtisaaresta pois. Lehtisaaren läpi. Jonnekin muualle kuin Lehtisaareen. Ja miten vaan. Vähän alkaa tassuissa tuntua, että ei nyt ihan kauhean montaa ylimääräistä kierrosta viittis tehdä, mutta tämmöstä on. Kun itse suunnistaa, vaikka on merkitty reitti. Hyvin merkitty reitti muuten, mutta jotain me tehtiin nyt hassusti. Mutta hei, jatketaan. Hirmut jutun näköinen kelo. Ihan kuin olisi menty tästä aikaisemminkin. Oh. Ei ollut vieläkään samannäköistä. Pitäisi vissiin juoda enemmän. Pysyisi kartalla. No niin, nyt tässä oli ensimmäinen suunnitelma tai ajatus, ettei mennä tuonne Seurasaareen ollenkaan. Mut nyt tekee niin kovasti mieli uimaan, ja tuo on nyt ehkä lähin uimaranta. Joten mennään sinne. Katsotaan sit loppureitti, että mistä lyhennellään, kun alkaa voimat loppuu.
tuntuja on taas niinku virtaa lähteä kävelemään. Katsotaan nyt mitä reittiä sitten eksytään kotiin. Alkaa olla voiton puolella täällä. Uinti teki hyvää. Nyt on oltu liikkeellä 6 tuntia. Kokonaisuudessaan muutama pieni tauko matkan varrella. Ja 6 tuntia oltu liikkeellä. Jaksaa tässä vielä mennä. Nyt on tultu tuosta Seurasaaresta ja nyt lähdetään keskustaan päin sitten. Mietitään, että mennäänkö ihan rautatieasemalle vai Pasilaan vai saa nähdä. Ehkä näillä suunnistustaidoilla niin se on nyt vähän tuurista kiinni, että mihin osutaan. Mutta toivottavasti johonkin julkiseen liikennevälineeseen kohta tästä löydetään, että pääsee kotiin. Nyt meillä on taas kerran reitti hukassa, mutta otetaan suurin riski ja mennään tämmöiselle polulle, missä ei ole mitään merkintää. Tää varmaan vie ihan oikein. Ei voi mennä väärään. Eikö näytäkin siltä, että tää on se reitti? Tässä jatkuu. On ollut koko matka kauniita paikkoja. Jatkuvasti. Tulee paljon valtavaa sitä tahtoa. Tää on muuten hienoa. Jos ehtii vähän tätä kulttuuria. On muuten makea katsoa. Joo. Mennään käymään täällä vessassa. Kirjastot on julkisin varoin ylläpidettyjä laitoksia, niin täällä voi tämmönen hikinen kävelijä käydä hyvin vessassa ennen kuin menee junaan. Yes. Takas rautatieasemalla. 7,5 tuntia meni reissussa kokonaisuutena. Ei onneksi kävelty koko aikaa. Ehkä sellainen tunnin verran voi ottaa taukoja pois siitä ja sitten pari eksymistä ja muuta sekoilua, mutta hieno lenkki, suosittelen. Laitetaan kilsoista tarkempaa, kunhan tutkiskelen mitä ne on ollut, mutta jotain 30 kilsaa, 40 000 askelta suunnilleen. Matkaa tälle meidän kävelylle tuli lopulta 27 kilometriä ja noissa maisemissa se meni kyllä aika helposti. Jos tykkäsit tästä videosta, niin ota tili seurantaan. Lisää on luvassa. Buen camino.